Ja oikein mukavaa päivää vaan sinulle, rakas mussukkani, siellä kameran takana, kotona. Tänään meillä täällä Viisan kakkoskurssilla puhutaan jälleen risteytysasioista. Ja ohjelmassa on nyt nisäkkään sukupuolen määräytyminen. Sukupuoli on siinä määrin perustava ominaisuus, että sen määräytymiseenpä ei ihan yksi geeni riitäkään, vaan tarvitaan kokonaisia kromosomeja. Ja nyt näitä kromosomeja meillä nisäkkäillä on kaksi. Toinen näistä kromosomeista on nimeltään X-kromosomi ja toinen näistä kromosomeista on nimeltänsä Y. Genotyyppivaihtoehtoina täällä on näistä kahdesta kromosomista nyt sitten seuraavat. Voi olla niin, että yksilö saa kahtena kappaleena tuon X-kromosomin. Tällainen XX-yksilö on nainen tai sitten yksinkertaisesti naaras. Ja toinen mahdollinen yhdistelmä näistä on XY, joka on nyt sitten koiras tai mies. Yhdistelmä YY, sellaista ei tunneta, ja selitys siihen, miksi sitä ei esiinny, on siinä, että tämä Y-kromosomi on tuohon X-kromosomiin verrattuna aivan hillittömän pieni. Siellä on vain muutama kymmenen geeniä, joista itse asiassa yksi on sellainen, joka ratkaisevalla tavalla sitten määrää sen, että tuleeko yksilöstä mies vai nainen, koiras vai naaras. Mutta sen lisäksi siellä on koko joukko muita geenejä, joita sitten kyllä tarvitaan myöskin siihen sukupuoliominaisuuden määräytymiseen. X-kromosomissa on useita satoja toimivia geenejä ja on ymmärrettävää, että näin ollen pelkillä Y-kromosomilla ei oikein tulla toimeen. Siinä jäisi keskeisiä geenejä sitten puuttumaan. Tässä sukupuolen määräytymisessä nyt toimii sitten ihan tavanomaiset meiosista tutut asiat. Että jos yksilön genotyyppi on XY, niin nämä X- ja Y-kromosomi ovat toistensa vastinkromosomeja, ja kun tuotetaan sukupuolisoluja, niin joka toiseen sukupuolisoluun, eli siis siittiöön, tulee tuo Y-kromosomi, ja joka toiseen syntyvään sukupuolisoluun tulee sitten tämä X-kromosomi. Eli koirailla puolet siittiöistä on X-siittiöitä ja puolet Y-siittiöitä. No arvaatkin, että kun naaras tuottaa sukupuolisoluja, niin siellä jokaiseen syntyvään sukupuolisoluun tulee sitten vain yksi X. Jos ajattelemme tätä nyt risteytystaulukossa, että täysin ennakkoluulottomasti suoritamme risteytyksen, jossa nainen tai naaras risteytetään miehen tai siis uroksen kanssa, niin toiselle risteytystaulukon akselille tulee tuo ainoa X-kromosomi, tai siis naaraalta X, kun niitä on siellä vain sitä laatua. Ja toiselle akselille tulee sitten mieheltä näitä kahdenlaisia sukusoluja. Täällä hedelmöityksen kilpajuoksussa näyttäisi näin ollen syntyvän kahdenlaisia jälkeläisiä. Keskimäärin joka toinen on nyt sitten naaras ja joka toinen jälkeläinen on koiras. Tässä sukupuolen määräytyminen näin ihan yksinkertaisesti ilmaistuna. Näissä sukupuolikromosomeissa kulkevien geenien periytyminen on viralliselta nimeltään X-kromosomaalista periytymistä tai sukupuoleen sitoutunutta periytymistä. Ja nyt seuraavaksi tarkastelemme hieman näiden kromosomien rakennetta. Naisissa on noita X-iä kaksin kappalein. Ja jotenkin näin miehenä tulee mieleen, että naiset, heissä on ikään kuin seksiä, eli X-iä, vähän enemmän. Ja tämä tässä esittää nyt X-kromosomia. Jos tähän rinnalle riipustelemme sitten tuon miehisen sukupuolikromosomin, niin se on Y. Ja tästä näkyy tämä tämmöinen karu tilanne, että täältä meidän miespoloisten Y-kromosomista puuttuu täältä toisesta kromosomin käsivarresta aika iso pätkä. Ja kun me miehet olemme nyt sitten genotyypiltämme XY,
niin meillä on tuolla X-kromosomin toisessa käsivarressa koko joukko miehiä, joille ei löydy täältä Y-kromosomista vastinetta, ei ole vastingeenejä. Sanotaan, että nuo geenit ovat meillä miehillä hemizygoottisina. Koirailla nämä ovat hemizygoottisina. Mä en tiedä, onko tämä kuinka yleinen nisäkkäiden maailmassa kaiken kaikkiaan tämä Y-kromosomin lyhyys, mutta sen mä tiedän, että esimerkiksi koirilla on ihan sama tilanne. Että niillä myöskin, ihan niin kuin meillä miespoloisillakin, sieltä puuttuu kokonainen pätkä. Ja nyt tästä hemizygotiasta seuraa sitten sellainen asia, että jos täällä olevissa geeneissä on geenivirheitä, niin mieheltäpä ei löydykään sinne korjaussarjaa. Ei ole mitään backupia, varmuuskopiota, joka voisi sellaisen geenivirheen paikata. Naisilla sen sijaan, kun niillä on kaksi X-kromosomia, niin on aika epätodennäköistä, että siellä naisten X-kromosomin vastingeenissä olisi just se sama geeni virheellisenä. Ja nyt näitä tämmöisiä klassisia YO-tehtävissä, kaikissa risteytystehtävissä kulkevia X-kromosomaalisesti periytyviä geenivirheitä ovat esimerkiksi punavihervärisokeus ja verenvuototauti. Ja sitten niitä voidaan, no semmoinenkin kuin Beckerin syndrooma, eräänlainen lihassurkastumasairaus, se on vastaava. Ja tehtävässä voidaan sitten todeta, että tämä ja tämä sairaus periytyy sukupuoleen sitoutuneesti tai X-kromosomaalisesti. Ja se tarkoittaa tätä samaa asiaa. No sitä voi nyt olla hiukan vaikea näin teoreettisesti ymmärtää, että mitä se toi nyt oikein sitten meinaa tuommoinen asia, mutta katsotaanpa sitä nyt seuraavaksi. Vähän samaan tapaan kuin tuolla verinymmätehtävien maailmassa, niin sukupuoleen sitoutuneesti periytyvissä tehtävissä aina pitää laittaa näkyviin alleelimerkinnät ihan tietyllä tavalla. Ja nyt täällä, kun lähdetään liikkeelle, niin alleeleissa täytyy käyttää näitä X:ää ja Y:tä. Voi olla tuommoinen X-kromosomi, joka on aivan normaali X-kromosomi. Sitä nyt merkitään yksinkertaisesti X. Normaali X-kromma. Jos tuolla risteytystehtävässä tarkastellaan vaikkapa värisokeuden periytymistä, niin silloin voi tehtävään sitten allelimerkintänä ottaa käyttöön vaikkapa tällaisen pienen yläindeksin, laittaa X-kromosomin ylänurkkaan, että V niin kuin värisokeus. Ja tämä on nyt sitten tällainen, tässä tapauksessa nyt vaikkapa värisokeus alleeli. Sitten Y-kromosomista, niin näissä tehtävissä harvemmin on sellaisia, en ole tavannut vielä yhtään, jossa nyt tuolla Y-kromosomissa olisi joku viallinen geeniversio. Joten täällä voimme lähteä siitä, että nämä ovat aina normaaleita, ihan normaali Y-kromosomi. Siinä on alleelimerkinnät. Alleelimerkintöjen jälkeen on tapana sitten tsekkailla tietenkin genotyyppimerkintöjä. Ja jos nyt ajattelemme tällaista värisokeus maailmaan liittyvää risteytystehtävää, niin täällä genotyyppeinä ja fenotyyppeinä, mä patoin nyt yksinkertaisesti geno- ja fenotyypit, voi esiintyä seuraavia. Ensinnäkin voi olla niin, että on täysin tällainen terve naaras, käytetään tässä nyt vaikka naisia. Naisilla on se mukava mahdollisuus, että heillä saattaa täällä kulkea toisena X-kromosomina aivan tämmöinen normaali, ja sitten siellä on jemmassa tuollainen sairausalleelilla varustettu X-kromosomi. Ja nyt tällainen nainen on ihan terve, mutta hän on taudin kantaja. Tämä on tämmöinen
termi. Hän voi siirtää tuon sairauden joko piilevänä tyttö lapsilleen, tai sitten jos hän siirtää tämän X-kromosomin pojalleen, niin pojasta tulee sairas. Sitten on tämäkin harvinainen vaihtoehto, että nainen saa samasta geenistä kaksi viallista versiota. Tuo on sairas nainen. Miesten maailmassa, joka on tunnetusti kova ja julma, niin jako käy vain kahteen. Täällä on terveitä miehiä ja sitten on niitä, jotka sortuvat elon tiellä, eli tämmöisiä värisokeita, siis sairas mies tuossa nyt pitäisi olla. Pannaan näin. Sairas mies. Ja tää on nyt jälleen tämmöistä karua kertomaa, että kun huomaat, että tehtävä perustuu X-kromosomaaliseen periytymiseen ja sun täytyy merkitä allelimerkinnät näkyviin ja juuri tuolla tavalla ja vastaavasti geno- ja fenotyypit listata siihen tehtävän alkuun, jotta korjaaja voi siitä havaita, että jaha, tämä tyyppi todella tietää niin kuin tarkkaan ja järjestelmällisesti, miten tämä homma menee. Kysymys kuuluu, millaisia lapsia voivat saada värisokea mies ja terve nainen? Visainen kysymys. Tehtävän ratkaisu aloitetaan merkitsemällä paperiin tai tässä tapauksessa tauluun nämä alleelit. Sovitaan merkintätavoista. Se on tärkeää, koska näitä voidaan tietenkin merkitä myös jollain muulla tavalla, niin sinä osoitat paperin korjaajalle, mikä on sinun merkintätapasi. Ja kun nämä täällä näkyvät allelimerkinnät on sitten pantu ylös, siirrytään esittelemään osaamisen tasoa koskien geno- ja fenotyyppivaihtoehtoja. Ja nehän me tässä listasimme upeasti tänne. Hiukan on suttua tuolla taulun alareunassa, mutta so not. Kun nämä kaksi mekaanista työvaihetta on tehty, pisteitä on kertynyt jo aivan kahmalokaupalla ja sen jälkeen voidaan sitten ruveta varsinaisesti juonimaan. Ja nyt kun mietitään sitten, että minkälaiset kaverukset tässä nyt oikein ovat taas niin sanotusti asialla, niin täältä katsomme, että jaha, värisokean miehen genotyyppi, se on nyt tällainen. Ja terve nainen. Sille on olemassa kaksi vaihtoehtoista genotyyppiä. Terve nainen voi olla iso X, iso X. Tai sitten terve nainen voi olla XVX. Tämä on taudin kantaja ja todennäköisesti aivan tietämättä. Kun täällä tehtävässä on kaksi vaihtoehtoista genotyyppiä, niin me teemme tässä sitten kaksi risteytystaulukkoa. Ja tässä toisessa taulukossa naiselta tulee pelkkää X, mieheltä tulee värisokeus X ja tavallinen Y-kromosomi. Ja näin täällä näyttäisi siltä, että jos naisen genotyyppi on XX, niin täältä tulee taudinkantaja tyttöjä ja täysin terveitä poikia. Tässä näkyy tämä lohdullinen tilanne, että mies niin ei saa tätä isänsä X-kromosomia, vaan miehelle aina tulee isältään Y, koska se juuri tekee hänestä sitten pojan tai miehen. Mutta pojat ovat aina poikia, ja niin ovat tytötkin tyttöjä tietysti. No jos sitten kyseessä on tämä toinen genotyyppi, niin siellä tänne naisen akselille risteytystaulukkoon tulee sitten vastaavasti myös kaksi vaihtoehtoista X-kromosomia, ja nyt täällä genotyyppien maailmassa jälkeläisiin putkahtelee tämän näköiset yhdistelmät. Ja siellä syntyy nyt sitten kaikkia neljää vaihtoehtoista genotyyppiä, mitä vaan markkinoilla olla voi. Täällä on taudinkantaja, nainen, eipä se olekaan ihan kaikki, eli terveitä naisia ei tule. Sitten on sairaita naisia, sen lisäksi on terveitä poikalapsia ja sitten on sairaita poikalapsia.
No se pitäisi nyt tietysti sitten pistää jälleen tänne ihan näkyviin, että vastaus. Ja siihen sitten jaaritella nämä havainnot täältä, että mikäli nainen on terve, niin. Ja mikäli nainen on taudinkantaja, niin sitten tällaiset jälkeläiset syntyisi. Mutta ei tehdä sitä tässä nyt videolla. Mutta muista, että se on tärkeä vaihe. Tässä yksi värisokeustehtävä suoraan tuolta meidän verkkomateriaaleistamme. Tehtävä 59, punavihersokeus. Nainen on punavihersokea, kuten myös hänen miehensä isä. Pariskunnalle syntyvistä kaksosista toinen on tyttö, toinen poika. Kuinka suuri on todennäköisyys, että punavihersokeus ilmenee näissä lapsissa? Päättelyketju on ihan perinteinen. Pannaan ensin näkyviin alle, eli merkinnät. Täällä nämä tutut jutut, joihin tuossa taululla jo puututtiin. Seuraavaksi on vuorossa sitten geno- ja fenotyyppivaihtoehtojen listaaminen. Täysin mekaanisesti vaan pistetään ja pisteitä ropisee tilille koko ajan kovaan kyytiin. Siinä nuo samat genotyyppivaihtoehdot ja niiden aiheuttamat fenotyypit. Ja sen jälkeen sitten käydään käsiksi itse tehtävää. Jos kerran nainen on punavihersokea, hänen genotyyppinsä on välttämättä tällainen homozygoottinen. XBXB. No nyt miehestä todetaan, että miehen isä on värisokea. Mutta pojasta nyt ei sitten sanota höykäsen pöläystä, mutta luulisi, että hänestäkin sanottaisiin, jos hän olisi värisokea, kun kerran hänen vaimostaan sanotaan. Voimme tässä nyt siis turvallisin mielin todeta, että jaha, mies on XY. Hän ei voi omalta isältään sitä värisokeutta periä. Ja nyt tästä risteytystaulukosta tulee sitten tämmönen perinjuurin simppeli. Naiselta tulee vain XV-sukusoluja, mieheltä X ja Y:tä. Ja näin ollen kaikki nuo tyttölapset, mitkä tuossa ovat, eli X, XV, ovat terveitä, mutta taudin kantajia. Ja vastaavasti sitten tämä traaginen ihmiskohtalo, että on, että kaikki pojat ovat värisokeita. No nyt tässä tehtävässä pitää sitten mennä tsekkaamaan, että jaha, mitä siellä kysyttiin. Siellä kysyttiin, kuinka suuri on todennäköisyys, että punavihersokeus ilmenee näissä lapsissa. Kun täällä kerran syntyy kaksoset, toinen on tyttö ja toinen on poika, niin tälle kysytylle asialle todennäköisyys on 100%. Koska toinen näistä kaksosista sattuu olemaan juuri se poika. Ja kysyttiin, kuinka suuri todennäköisyys on, että se ilmenee näissä lapsissa noin ylipäätään. Noin. Siinä hyvä esimerkki siitä, miten tuo lopun vastaaminen on nyt sitten niin kuin aika tärkeää. Että siinä pitää ikään kuin aina pysähtyä ja tsekata, onko nyt vastattu siihen, mitä kysyttiin.